Työergonomian panostamisen etuja on se, kun tänä päivänä tehdään paljon töitä kotona ja varmasti tullaan jatkossakin tekemään, että saataisiin se toimistoilla luotu laadukas ergonomia myös sinne kotitoimistolle. Kotitoimistolla voitaisiin parantaa työergonomiaa sillä, että hommataan laadukkaat toimistostandardien mukaan valmistetut työpistekalusteet, jotka on toiminnallisia sekä myöskin pitkäikäisiä. Sähköpöytien laajasta tarjonnasta hyvä vaihtoehto mihin tahansa kotitoimistoon on esimerkiksi tämä Martelan Beat-sähköpöytä. Sähköpöytä on tavallista työpöytää parempi vaihtoehto sen vuoksi, koska sillä saadaan liikettä työpäivään. Eli olisi tosi tärkeää työpäivän aikana liikkua mahdollisimman paljon, että välillä ollaan yläasennossa ja seistä ja välillä istuta. Ergonomisesti ja oikeaoppisesti seisot sähköpöydän ääressä niin, että sulla on hyvä tasapaino, hyvä ryhti ja nostat sen työpöydän sen verran ylös, että kädet on jatkumona siihen työpöydän päälle. Myös oikeanlaisen työtuolin hankkiminen ja sen käyttäminen oikealla tavalla parantaa etätyöergonomiaa huomattavasti moniin halvempiin tuoleihin verrattuna. Parhaan työergonomian saavuttamiseksi työtuolin säädöt kannattaa asetella itselle sun mittasuhteisiin sopivaksi. Istuinkorkeuden säätö niin, että jalat on 90 asteen kulmassa. Syvyyssäätö niin, että pari sormea jää penkin ja polvitaipeen väliin, jotta se ei paina sun reisisuonia ja veri pääsee kiertämään kunnolla. Ja tosi tärkeä pointti on myöskin ristiselän tuki, niin että se tukee sun alaselän kaaretta ja alaselkä pääsee rentoutumaan kunnolla. Käsinojat säädetään työpöydän korkeudelle niin, että kädet on jatkeena työpöydälle. Perinteisen työtuolin tilalle voitaisiin hyvinkin miettiä myöskin erilaisia aktiivi-istuimia. Ne on myös vähän sirompia, eli myös pieniin koteihin käy hyvin. Tsikijakkaran hyödyt on siinä, että se aktivoi sun keskivartaloa sekä tehostaa aineenvaihduntaa ja verenkiertoa, ja myös tässä pysyy ryhti tosi hyvänä. Aktiivijakkaroilla, kuten tällä tsikillä, pystyy tekemään töitä sekä istuma-asennossa että myöskin sitten, kun pöytä on ylhäällä, niin tämä käy vähän niin kuin seisomatukena.